Rakas taivaallinen Isäni, Pyhä Jumala, mä kiitän Herra siitä, mitä sä oot avannut mulle tästä toisesta korinttilaiskirjeestä. Ja Herra, mä pyydän, että sä autat mua tässä pienessä hartaushetkessä puhumaan ne asiat, Herra, mitkä sä olet mun sydämelleni laittanut. Hyvä kuulija, mä olen otsikoinut tämän pienen hartaushetkeni otsikolla Jumala on armahtava Isä. Ja mä luen ensin tämän hartauden aluksi toisesta korintolaiskirjeestä, ensimmäisestä luvusta jakeet 3-11. Ja niiden pohjalta sitten puhun muutaman asian sydämeltäni. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, armahtava Isä ja runsaan lohdutuksen Jumala. Hän rohkaisee meitä kaikissa ahdingoissamme, niin että me häneltä saamamme lohdutuksen voimalla jaksamme lohduttaa muita ahdingossa olevia. Niin kuin Kristuksen kärsimykset ovat tulleet runsaana meidän osaksemme, samoin on Kristus tuonut meille runsaasti lohdutusta. Jos me olemme ahdingossa, se koituu teille lohdutukseksi ja pelastukseksi. Jos saamme lohdutusta, myös te rohkaistutte kestämään samoja kärsimyksiä, joita me saamme kokea. Me luotamme lujasti siihen, että te kestätte. Tiedämmehän, että niin kuin te saatte osanne kärsimyksistä, saatte myös lohdutuksesta osanne. Teidän on hyvä tietää, veljet, millaisessa ahdingossa me olimme Aasian maakunnassa. Jouduimme niin suunnattomiin ja ylivoimaisiin vaikeuksiin, että me enää uskoneet selviämme hengissä. Me saimme tuntea olevamme kuolemaan tuomittuja, jotta emme luottaisi itseemme, vaan Jumalaan, joka herättää kuolleet. Tällaisesta kuoleman vaarasta hän pelasti meidät, ja niin hän pelastaa vastedeskin. Me luotamme siihen, että hän on pelastava meidät, kun tekin autatte meitä rukouksellanne. Näin nousee monista sydämistä kiitos Jumalalle siitä armosta, jota hän on osoittanut meitä kohtaan. Kirjeessä korinttilaisille Paavali siis aluksi kuvaa sitä ahdinkoa, missä hän ja Timoteus ovat olleet. Mutta samalla Paavali kuitenkin rohkaisee tässä kirjeessään, kun hän kertoo, kuinka Jumala rohkaisee ahdingossa olevia. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, armahtava Isä ja runsaan lohdutuksen Jumala. Hän rohkaisee meitä kaikissa ahdingoissamme, niin että me häneltä saamamme lohdutuksen voimalla jaksamme lohduttaa muita ahdingossa olevia. Paavali siis tuo tässä esiin sen, että Jumala rohkaisee ja lohduttaa ahdingossa olevia lapsiaan. Paavali myös kertoo kirjeessään, kuinka ahdinko on kasvattanut heitä luottamaan Jumalaan ja luopumaan omavoimaisuudesta. Teidän on hyvä tietää, veljet, millaisessa ahdingossa me olimme Aasian maakunnassa. Jouduimme niin suunnattomiin ja ylivoimaisiin vaikeuksiin, ettemme enää uskoneet selviävämme hengissä. Me saimme tuntea olevamme kuolemaan tuomittuja, jotta emme luottaisi itseemme, vaan Jumalaan, joka herättää kuolleet. Tässä Paavali muistuttaa korinttilaisia siitä, että ahdinko kasvattaa luottamaan Jumalaan ja ahdinko auttaa meitä luopumaan omavoimaisuudesta. Paavali myös kiittää korinttilaisia heiltä saamastaan rukoustuesta. Hän kirjoittaa näin: me luotamme siihen, että hän on pelastava meidät, kun tekin autatte meitä rukouksellanne. Näin nousee monista sydämistä kiitos Jumalalle siitä armosta, jota hän on osoittanut meitä kohtaan. Ja tässä Paavali kirjoittaa siitä, että ystävän puolesta lausuttu rukous auttaa ahdingossa olevaa. Mä palaan vielä tuohon aiemmin lukemaani
teidän on hyvä tietää, veljet, millaisessa ahdingossa me olimme Aasian maakunnassa. Jouduimme niin suunnattomiin ja ylivoimaisiin vaikeuksiin, ettemme enää uskoneet selviävämme hengissä. Kun mietitään tätä päivää, niin länsimaisen ihmisen elintaso ei koskaan aikaisemmin ole ollut niin korkea kuin se on nyt. Eikä länsimainen ihminen kai ole koskaan voinut niin huonosti kuin tänä päivänä me ihmiset voimme. Ja kaikki se ahdinko ja kärsimys, mikä on tässä maailmassa, niin se tulee myös kristityn osaksi. Ja itse asiassa mun mielestä näyttää usein sille, että maailmassa elävä ihminen niin ei edes kohtaa kaikkia niitä ahdinkoja, joissa kristitty usein on. Ei tietenkään pidä mennä arvioimaan toisen ihmisen elämää ulkoapäin tarkasteltuna, mutta tällainen tunne monesti tulee. Paavali kirjoittaa siellä myöskin, että teidän on hyvä tietää, veljet, millaisessa ahdingossa me olimme Aasian maakunnassa. Jouduimme niin suunnattomiin ja ylivoimaisiin vaikeuksiin, ettemme enää uskoneet selviävämme hengissä. Me saimme tuntea olevamme kuolemaan tuomittuja, jotta emme luottaisi itseemme, vaan Jumalaan, joka herättää kuolleet. Ja jos tämä aika on ahdingon aikaa, missä nyt elämme, niin tämä on myöskin aika, joka ruokkii meidän ihmisten omaa voimaisuutta. Meidän huonovointisuutemme on ajanut meidät etsimään hyvinvointia enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Me kärsimme tänä päivänä univaikeuksista. On olemassa unikouluja paitsi lapsille, niin myöskin aikuisille. Nukahtamislääke on yksi käytetyimmistä lääkkeistä. Meillä on erilaisia ruokavalio-ongelmia. On tullut ihan uusia ammattiryhmiä. On tullut tämmöiset kuin ravintovalmentajat. Eli tämän päivän ihminen me ei osata enää syödä ilman, että meitä valmennetaan syömään. On myöskin tullut uudet ravintoaineryhmät, superfoodit. Me syödään tänä päivänä superfoodeja, että me voitaisiin paremmin. Myöskin kaikenlaiset fyysiset terveysongelmat on lisääntynyt. Erilaiset työperäiset niska, hartia, selkäkivut. Ja reilu 10 vuotta sitten tuli personal trainerit tähän avuksi. Myöskin erilaiset mielenterveysongelmat on lisääntynyt ja lisääntyy voimakkaasti. Me opiskellaan mindfulnessia, meditoidaan ja syödään mielialalääkkeitä enemmän kuin koskaan. Ja se on ihan oikein etsiä apua ja löytää apua, mutta se ongelma on siinä, että me etsitään sitä apua omin voimin ja omiin ongelmiimme. Eli meille käy ahdingossa niin, että me käperrymme meidän omaan ahdinkoomme. Ja minun on vaikea uskoa, että kun mä itse olen ahdingossa, niin on vaikea uskoa, että kenelläkään toisella voisi asiat olla yhtä huonosti tai vielä huonommin. Mitä Paavali kuitenkin opetti? Paavali kirjoitti, että me saimme tuntea olevamme kuolemaan tuomittuja, jotta emme luottaisi itseemme, vaan Jumalaan. Siis ahdinko ja kärsimys on usein se kivinen tie siihen, että me ylipäätään ymmärretään kääntyä kaikkivaltiaan Isän puoleen ja luopua omavoimaisuudesta. Paavali kirjoittaa, hän rohkaisee meitä kaikissa ahdingoissamme niin, että me häneltä saamamme lohdutuksen voimalla jaksamme lohduttaa muita ahdingossa olevia. Jumala lohduttaa meitä, jotta me jaksaisimme lohduttaa muita ahdingossa olevia. Ja usein Jumala on lohduttanut meitä toisten ihmisten kautta. Meistä jokainen on, tai ainakin voi olla Jumalan rakkauden välikappale, lohdutuksen tuoja, auttava käsi, rohkaiseva katse. Mun ystävä kirjoitti mulle hiljattain Facebook-viestissä näin, että maanantai-iltana istuessani naapurini kanssa kinkereillä mietin lähetyskäskyä ja oman elämäni tarkoitusta. Oman elämän tarkoitus herää aina henkiin, kun kysyn itseltäni, olenko antanut tarpeeksi itsestäni,
auttaakseni muita. Mä itse viime syksynä kohtasin Jeesuksen lähimmäiseni kautta ja siitä syntyi seuraava pieni runo, jonka haluan tässä sinulle jakaa. Minä kohtasin tänään Jeesuksen, näin hänet katseessa ihmisen, joka hetkisen ajastaan antoi ja taakkaani kanssani kantoi. Oi Jeesus, voisinko minäkin olla hellä katseesi yhdellekin? Minä kohtasin tänään Jeesuksen, kuulin hänet sanoissa ihmisen, joka lohduttaa minua jaksoi ja taakkaani kanssani kantoi. Oi Jeesus, voisinko minäkin olla lohtusi edes yhdellekin? Minä kohtasin tänään Jeesuksen, tunsin hänet lämmöstä ihmisen, joka halata minua tahtoi ja taakkaani kanssani kantoi. Oi Jeesus, voisinko minäkin olla kättesi lämpö yhdellekin? Nyt jo mun edesmennyt äitini sanoi usein viime vuosinaan, että en minä Hanne enää voi muuta kuin vain rukoilla teidän lasten puolesta. Mun äiti koki kai riittämättömyyttä siitä, että hän ei voinut olla mun ja mun lasten arjessa niin etäisyydestä johtuen enempää apuna. Rukous ei kuitenkaan koskaan ole vain. Vilpittömässä rukouksessa meillä on aina kaikki. Meille on sanassa luvattu, että vanhurskaan rukous voi paljon, kun se on harras. Jo tietoisuus siitä, että puolestani rukoillaan, niin se lohduttaa ja rohkaisee minua. Se, että mä itse voin rukoilla ahdingossa olevan lähimmäiseni puolesta, lohduttaa ja rohkaisee myös minua. Isä, tapahtukoon sinun tahtosi.